Palaamme kotimaahan. Maamme mahdollisia malmiesiintymiä on alettu kartoittaa uudella tavalla korkealta helikopterista maan uumenia kuvaten. Maan pinnan kerrostumia on kartoitettu ilmasta aiemminkin, mutta nyt kanadalaisen keksinnön avulla esiintymät voidaan havaita 1,5 kilometrin syvyyteen saakka. Erikoinen mittalaite kohoaa noin 70 metrin korkeuteen Mikkelin Kalvitsassa. Käynnissä ovat geofysikaaliset lentomittaukset, joissa etsitään malmia. Kyseistä menetelmää käytetään nyt ensimmäistä kertaa Suomessa. Tällä lentomittauksella kartoitetaan kallioperän sähköjohtavuutta ja tällä menetelmällä päästään parhaassa tapauksessa 1,5 kilometriin asti. Se on se oleellinen, että saadaan syvistä rakenteista tietoa. Kanadalainen menetelmä on myös kustannustehokas, sillä sen avulla voidaan kartoittaa nopeasti laajoja alueita. Kopteri lentää suomalais-australialaisen malminetsintäyhtiö Finaust Miningin laskuun. Yhtiö kartoittaa 3 viikon aikana lähes 10 kohdetta, joista se etsii kuparia, sinkkiä ja nikkeliä. Minkälaisia toiveita teillä on malmin löytymisestä Itä- ja Keski-Suomesta? Jos katsoo, että täällä on kuitenkin toiminut useita kaivoksia ja täällä on tehty kymmeniä vuosia malminetsintää ja monissa kohteissa, niin kyllähän tämä alueena on semmoinen, jossa voisi uusia malmiesiintymiä löytää. Lentomittausten lisäksi malmia etsitään myös maastossa. Nyt on kulunut pitkä aika, kun viimeksi on tämmöistä maastokartoitusta tehty ja siinä aikanahan on paljon tehty metsäautoteitä ja metsäaurauksia, eli sieltä on kallioperää tullut näkyviin, uusia lohkareita tullut näkyviin ja siksi on tärkeää, että ne käydään nyt kartoittamassa siellä maastossa uudelleen. Jos lentomittauksissa löytyy viitteitä malmiesiintymistä, tutkitaan niitä tarkemmin maan pinnalta. Kaivostoimintaan etsinnät voivat johtaa aikaisintaan 10 vuoden kuluttua.